Viikon promopaketti. Studiossa Lauri Nieminen. Tällä kertaa ohjelmassa on haastateltavana vanhan kirjallisuuden päivillä Sastamalassa tapaamani yhtyeen nimeltään kalevauva.fi. Terve vaan, ollaan kalevauva.fi. Mun nimi on Aapo Niininen, soitan kitaraa ja laulan tässä yhtyeessä. Ja mä oon Kimmo Numminen ja banjo ja laulu. Miten kalevauva.fi sai alkunsa? Se taisi alkaa ihan alun perin niin, että mä googlasin asiaa nimeltä pitkitetty nuoruus. Ja se saattaa liittyä siihen, että oli 30 justiinsa tullut mittariin ja niin poispäin. Mutta sitten päädyin vauva.fi-foorumille niin usein päätyy. Ja meillä oli samalla Aapunkaan mielessä, että pitäisi keksiä joku projekti, millä soittaa Kaustisen kansanmusiikkifestareilla viime vuonna, eli 2016 vuonna. Ja sitten mä ehdotin Aapolle. Ilmasten lippujen toiveessa totta kai. Niin. Ja sitten mä ehdotin Aapolle, että mitä jos laulaisi suoraan vauva.fi-keskusteluja suorina lainauksina. Jep, ja sitten oli silleen, joo, mulla on nimi tuolla, se on kalevauva.fi, että se on nykyään kalevalaista. Okei, no nyt, hei, tässä on hyvä. Tässä on hyvä, vaikka ei ollut biisejä tiedossa, niin konsepti oli valmis. Niin, innostuttiin siitä. Tietenkin sit piti tehdä hyvät biisit, että se oli ehkä se vaikeampi puolesta. Kalevauvan musiikkityyli on ilmeisesti aika lailla suomalaista kansanmusiikkia. No se tavallaan kansanmusiikki ehkä lyriikan puolelta, mutta ehkä toi on enemmän tuollaista vähän folk-pop-tyylistä sitten, yhdistelee aika paljon kaikkea niin kuin Amerikka-vaikutteita ja muuta, että ehkä se kansanmusiikki tuli siitä Kaustisen kansanmusiikkifestivaalista niin. Ja tämä oli sellainen, mikä haluttiin, että voi vetää myös akustisesti, mennä ihan mihin vaan soittamaan kansanlaulutyyliin. Niin, ja onhan siinä sitäkin, on siellä jotain vähän rekilaulumaisuutta, mutta kyllä Amerikka-vaikutteet myös varmaan kuuluu tuommoinen country ja blues tyyppinen niin kuin myös siellä taustalla. Kyllä. Kun ihmiset tulee katsomaan Kalevauvaa livenä, niin nauru on takuu varma asia itse äsken keikan nähneenä, mutta mitä muuta te tarjoatte yleisölle? No kyllä siellä on paljon muitakin tasoja. Totta kai se on niinku, varsinkin livenä sitten kiva soittaa biisejä, missä on myös sitä huumoria, mutta on siellä myös sitten koskettavia tarinoita ja ihan tavallaan musa on aina musaa, että sitä on myös kiva kuunnella ihan musiikin puolesta. Että me ollaan niinku tehty Apokin kanssa omilla tahoillamme pitkänkin aikaa jo kaikenlaisia biisejä ja eri bändiprojekteissa ja muuta, että kyllä me panostetaan siihen niin kuin sävellykseen vähän yllättävän paljonkin tai silleen, että käytetään tosi paljon aikaa siitä, että saadaan hiottua ne biisit valmiiksi. Että se on myös hauskoja sanotuksia ja hyvää musiikkia ja sitten ehkä vielä semmoinen läpileikkaus suomalaisesta arjesta tai tämmöisiä ihmeellisiä asioita, mitkä askarruttaa kansaa. Ja niin kuin tässä vähän puhuttiin myös tuommoisista vitsikkäästi hieman Kalevala-yhteyksistä, näin kuin vanhan kirjallisuuden päivillä ollaan, niin Kuorsaava kissa-kappaleessa nykyaikaista suohonlaulua, vinhaa nettikommentointia ja kaikenlaisia tasoja sieltä löytyy, kun ruvetaan kaivamaan. Kalevauva.fi on julkaissut ainakin pitkäsoitollisen musiikkia. Eikös kaikista biiseistä ole olemassa myös musiikkivideot? Kaikista ei ole videota, mutta suurimmasta osasta kyllä on. Me ollaan tehty ne meidän YouTube-kanavalle silleen, että ollaan livenä kuvattu ja äänitetty aina biisi, mihin se sitten löytyy. Siinä menee lyriikat, ja ne lyriikat on screenshotteja suoraan sieltä foorumilta. Eli tavallaan siitä näkee sen meidän vähän niin kuin kollaasitekniikan. Eli sieltä on niin kuin valkattu niitä pätkiä. Et me ollaan pidetty silleen sääntönä, että pitää pystyä valitsemaan sieltä. Että tietenkin kaikkea ei voi laulaa, pitää valikoida, mutta pitää pystyä ottaa screenshotti siitä. Sitten se kelpaa lyriikaksi. Musiikkibisnes on melko murroksessa. Ihmiset ei osta CD-levyjä. Te ette edes julkaise CD-levyjä. Niin mikä on tulevaisuuden musiikkiformaatti? No kyllä mä toivoisin, että se olisi ihan itse nyt tätä tilannetta miettien, niin striimaus on kätevä systeemi, koska jotenkin alkaa tuntua, että MP3-setkin alkaa olla varmaan aika kuolleita jo pikkuhiljaa, että se on vähän turhaa tilaa sitten kaikissa laitteissa semmoiset niinku tiedostot, että jos kaikki on netissä. Tietenkin välillä on itse vinyylilevyjä tykkään vielä ostaa ja kuunnella, että sitten joskus on kiva olla semmoista konkreettista kädessä ja näin. Että niin, kyllä mä itse tykkään just
LP-levyistä just siksi, että voi esimerkiksi keikolta, jos ostaa jotain bändiltä, niin tietää ainakin, että se raha menee suunnilleen sinne bändille ja voi tukea sitä toimintaa silleen, jos oikein pitää sieltä levystä, niin on se kiva saada hyllyyn niin kuin tolleen noin. Mutta CD on ehkä vähän hiipumassa, eikä ehkä niin vähäkään, vaan on hiipumassa. Mun mielestä pitäisi kehittää, tai jos ajatellaan, että vinylissä on vaikka ne kansitaiteet ja sitten siellä on tekstit, siellä on krediitit, kuka on soittanut mitä ja näin, niin Spotifyssa olisi kuitenkin varmaan aika helppo, että sinne saisi sen ne kannet. No kannethan saa isoksi kuvaksi näkymiin, mutta sen lisäksi sinne vielä lyriikat, sanotukset ja sitten myös kaikki nämä tekijätiedot, kuka soittaa mitäkin, kaikki tämmöiset kreditsit sinne Spotifyhin, kun klikkaisi vaan ja saisi auki. Joo. Se olisi hyvä. Itse asiassa näin radiotoimittajan näkökulmasta, kun mä oon henkilökohtaisesti rustannut 200 teostoraporttia. Teostoraportissa kysytään bändin nimi, biisin kesto, säveltäjät, sanottajat, sovittajat, levymerkki, levykoodi. Niin, ne kun löytyisi kaikki tuolta Spotifysta esimerkiksi, ne olisi aika näppärä juttu. Kyllä, koska valtaosa bändeistä on tarjonnut mulle, että ota tosta, tossa on latauslinkki, lataa sieltä. Voin mä ladata, mutta millä ihmeellä mä rustaan sen raportin, kun mulla ei ole mitään tietoja. Kyllä, kyllä. Mutta mä luulen, että sinne Spotifyhinkin on tulossa tuollaista metadata-hommaa. Olisiko Tidalissa niin paremmat tuommoiset hommat? Mä ainakin kuullut jotain, en ole itse käyttänyt. Mutta murroksessa ollaan ja jännä nähdä, niin kuin sanoit, niin että mihin suuntaan mennään. Voisiko se tulevaisuuden formaatti olla muistitikku? Niin, en mä tiedä. Musta tuntuu tuolla niinku fyysinen, että pitää olla se joku konkreettinen asia mukana, että voi kuunnella sitä musaa, niin se on ehkä vähän niin kuin, mä en usko, että se hirveästi. Tuntuu, että kaikki siirtyy vaan nettiin ja pilvipalveluihin, mutta ei sitä koskaan tiedä, jos tulee joku takaisin luontoon suuntaus ja niin kun se, mennään C-kasetteihin tai johonkin. Niin, noi on niinku hyvin just sellaisia esineitä, milloin se ehkä se tunnearvo, mitä voi himas sitten fiilistellä. Se on hyvä striimauksessa, että se data kertyy tosi hyvin. Tietään tosi tarkkaan, että missä kuunnellaan, niin kuinka monta kertaa, miten kauan tolleen. Se on niinku hauskaa tietää. CD-stähän ei tiedä, että kuinka monta kertaa joku pyörittää himassa. Tietää vaan, että kuinka monta on ostettu. Striimauksen etuina fyysisiin levyihin verrattuna on statistiikka. No joo, kyllä. Ehdottomasti. Tietenkään niinku sitä ansaintamallia ei ole vielä saatu ehkä tarpeeksi hyväksi sitten. Että eihän ne tilitykset niistä ole mitään hirveitä, mitä ihmiset vaikka Spotifysta saa per soitto, että se on ihan jotain murto-osia senteistä. Myykää biiseihin ne mainoksia. Niin, se on. YouTubessahan se toimii silleen, niin. Mutta se on vaan tietty määrä aina, mitä teosta sitten tilittää sieltä, ja se on ihan hyvä suunta tietenkin, että ollaan saatu YouTubeen jo myöskin teostot ja tekijäoikeudet niin kuin tilittymään sieltä, mutta jännä nähdä, mihin menee. Meillähän on teostot silleen Kalevauva-yhtiömme kanssa, että sanotuksista puolet ohjataan hyväntekeväisyyteen ensi- ja turvakotien liitolle, koska meidän sanottajat on nimettömiä nettikommentoijia, niin Vauva-foorumilta niin me haluttiin sitten ja päädyttiinkin yhdessä Vauva-lehden kanssa tämmöiseen hyväntekeväisyyskohteeseen, josta sitten menee tosiaan puolet sanotusrahasta sinne. Ja se tuntuu ihan hyvältä win-win-tilanteelta. Että kyllä. Ei saada kuitenkaan löydettyä kaikkia niitä kommentoijia, ei, kun on nimettömänä kirjoitettu ja muuta. Niin. Tulot taitaa ainakin toistaiseksi olla sen verran pieniä loppuun viimeksi, että ei niillä päästä juuri muuta kuin kahville. Niin, kyllä se tavallaan, niin kuin, että se on sellainen, että esimerkiksi tuohon hyväntekeväisyyshommaan, että ei tosiaan miljoonia tehdä eikä sille mullista maailmaa vielä, mutta se on kiva tavallaan sellainen niin kuin huomionosoitus sinne suuntaan. Ja kyllä. Ehkä voi jotain tehdä kuitenkin. Näin. Sellaisellakin summilla. Kyllä. Joo. Miltä kalevauva.fin tulevaisuus näyttää? No nyt meillä on ainakin tässä kesäprojektina ainakin tehdään noita biisejä eri paikkakunnista. Eli kun käydään keikalla vaikka, käytiin esimerkiksi Kouvolassa keikalla tuossa keväällä, niin totta kai tehtiin Kouvolan biisi sieltä. Ja kaikkea kivaa betonista. Kyllä. Tämän niin kuin tyylistä hommaa ainakin on ainakin tiedossa. Kyllä. Onko näitä niin sanottuja paikkakuntabiisejä tulossa kuultavaksi vai ovatko ne vain live-tavara? Tulee kuultavaksi sitten, kun saadaan kasattua niitä kyllä. Tarpeeksi kasaan. Ei kyllä CD:lle vieläkään valitettavasti. Onko teillä terveisiä Pispalan radion viikon promopakettiohjelman kuuntelijoille? Terveisiä Pispalaan, kaunis paikka muuten, toivottavasti päästään käymään. Tampereelle ollaan muuten tulossa elokuun lopulla Särkänniemeen, joten pistäkää kalenteriin ylös. Mikähän se oli se tarkka päivämäärä? Päivämäärän löytää varmaan meidän nettisivut kalevauva.fi tai sitten Facebook-sivuilta.
Tai kännykästä. Aivan. Eli sehän on elokuun 23. päivä elokuuta. Vanha pelinumeroni koripallouraltakin on tuo, joten sen muistaa hyvin. 23. elokuuta Särkänniemeen, tervetuloa. Saa muillekin kesän keikoille tulla toki, mutta se on siellä lähellä Pispalaa ainakin käsittääkseni. Haastattelun päätteeksi kuulet koko Kalevauvan kalevauva.fi esikoisalbumin. Tämä on levyn avausraita, jossa kysytään, pitääkö synnytyksessä todellakin olla alapää paljaana. Pitääkö synnytyksessä todellakin olla alapää paljaana? Alapää paljaana. Voiko kätilö tai lääkäri käyttää tilannetta hyväkseen? Tilannetta hyväkseen. Ekassa synnytyksessä kätilö katto mua just sinne. Ja sano, että hyvältä näyttää. Meinasin huutaa sille, että mene muualle lespoilemaan senkin pervertikko. Pitääkö synnytyksessä todellakin olla alapää paljaana? Alapää paljaana. Voiko kätilö tai lääkäri käyttää tilannetta hyväkseen? Tilannetta hyväkseen. Alapää verhotaan erityisen synnytysteltaan. Ja silmälapuin varustettu kätilö avustaa. Ajattelin, että lainaisin mieheni märkää pukua. Ja leikkaisin siihen vaan pienen vauvan menevän aukon. Pitääkö synnytyksessä todellakin olla alapää paljaana? Alapää paljaana. Voiko kätilö tai lääkäri käyttää tilannetta hyväkseen? Tilannetta hyväkseen. Siinä tilanteessa todellakin toivoo, että joku koko ajan katsoo sinne. Koko ajan katsoo sinne. Siinä tilanteessa todellakin toivoo, että joku koko ajan katsoo sinne. Ja tietää, missä mennään. Siinä kesken kaiken mies lääkäri keksisikin ryhtyä pökkimään. Ja sitten vastaan tulee vauva pää edellä. Niin se baby olis kyllä ihan kyrpä otsassaan. Pitääkö synnytyksessä todellakin olla alapää paljaana? Alapää paljaana. Synnytyksessä todellakin olla alapää paljaana. Alapää paljaana. Tällä kertaa Kalevauva kertoo arkipäiväisestä ongelmasta. Ongelma on nimeltään mies syö lapsen vanukkaat. Mies syö lapsen vanukkaat. Mies syö lapsen vanukkaat. Voi vitun vittu. Miten voi olla noin itsekäsi typerä? Ostin neuvolan ohjeen mukaan puolukka mehua kaupasta. No oli yöllä mennyt koko purkki, kun mies oli tehnyt vähän mehua. Vittu ku ärsyttää, saatana. Kerran nostin pillin mehun. Meillä oli myös litran tölkeissä mehua. No mies oli ottanut sen pillimehun. Vitun possu.
aikuinen mies ja lutkuttaa jotain suklaavanukkaita. Ei ristus, olen keksinyt piilottaa vanukat jääkaapin vihanneslokeroon. Sieltä mies ei ikinä tajua etsiä. Samaan piiloon laitan myös HK:n siniset. Mies syö lapsen vanukkaa. Mies syö lapsen vanukkaa. Laittoi viimeiset maidot kaakaoon. Viimeiset maidot kaakaoon. Ei Jeesus mikä possu. Jeesus mikä possu. Mies syö lapsen vanukkaa. Seuraavaksi paneudutaan ongelmiin lemmikkieläinten kanssa. Tämä on Kalevauva-kappaleella Kuorsaava kissa ei tätä kestä. Kuorsaava kissa ei tätä kestä. Herään joskus söisin siihen, että kissa kuorsaa jalkopäässä. Ruokkimaan sitä oikein, niin ei kuorsaa. Quack, vetää nyt jo eläinkaupan kalleimpia. Seniori kuiva ja märkä ruokia. Pitääkö sille perkele jotain kaviaaria ostaa? Kehoitin ruokkimaan. Kerropa sitten, mikä ruoka saa kissan kuorsaamaan ja mikä ei. Sulla on kissa, etkä tiedä, miten se ruokitaan. No en näköjään, kun en ole kuullutkaan, että jotkut ruoat aiheuttavat kuorsaustaan. Jos kissa syö lajin mukaista ruokaa, niin se ei kyllä kuorsaa. Älä nyt jaksa siinä sössöttää. Kissan kuorsaaminen ei todellakaan ole mistään ruuasta kiinni. Jos olisin, osaisin kertoa, että mitkä ruuat aiheuttaa kuorsaamista. Mutta kun et osaa vaikka sen 100 kertaan on kysytty. Kerrotko tarkemmin, niin syötän miehenikin oikein. Seuraava kappale kertoo kauniimman sukupuolen haaravälistä. Tämä on Kalevauva-kappaleella Vakavissaan etupyllystä. Vakavissaan etupyllystä. Eikä teistä joku oikeasti sano lapselle, että pimpi on etupylly. Vakavissaan etupyllystä. Pyllyjä ei ole kuin yksi, ja se on siellä selän puolella. Muita pyllyjä ei ole. Vakavissaan etupyllystä. Meillä ei lapsille ole opetettu kirosanoja. Missä vitun universumissa pimppi ja pippeli luokitellaan kirosanoiksi? Häveliäisyys syystä opetettu etu- ja takapylly. Meillä puhutaan piipasta ja pyypästä. Äidillä ja isillä on Beni ja Mirri. Vakavissaan etupyllystä.
Pinokkio, Epsuka, Alapusukat ja Vieteri. Täällähän on aivan sairasta sakkia. Meillä käytetään myös jumalasta sanaa jumppu. Tissit on tisulit, maha on masunen ja napa on napsukka. Me häpeillään kaikkia kehomme osia tasapuolisesti. Vagina ja penis, helppoa ja yksinkertaista. Vagina ja penis, helppoa ja yksinkertaista. Vakavissaan etupyllystään. Ei kai teistä joku oikeasti. Vakavissaan etupyllystään. Pyllyjä ei ole kuin yksi. Vakavissaan etupyllystään. Tällä kertaa Kalevauva kertoo tarinan pariskunnista, jotka eivät harjoita rakkautta riittävän usein. Tämä on kappale nimeltään Te, ketkä ette harrasta usein seksiä. Miten jotkut parit voivat harrastaa seksiä tosi harvoin? Meillä tapahtuu joka päivä. Eikö teillä ole himoja vai missä on vika? On epänormaalia sekstailla harvoin. No se perinteinen klisee, pappi sanoi aamen. Lapset tehty ja minä rakensin perheelle talon. Nyt ei ilmeisesti enää tarvita seksiä, ainakaan vaimon mielestä. Miten jotkut parit voivat harrastaa seksiä tosi harvoin? Meillä tapahtuu joka päivä. Epänormaalia sekstailla harvoin. Aamu seksi tekis mieli, mut se ei vaan ikin onnistu, koska lapsi ei uskalla olla yksi. Joten näillä mennään nyt sit kuivempi kausi. Josko se tästä taas? Miten jotkut parit voivat harrastaa seksiä tosi harvoin? Meillä tapahtuu joka päivä. No eikö teillä ole himoja vai missä on vika? Epänormaalia sekstailla harvoin. Laitoin luukut kiinni, kyllästyin olemaan tyhjennyskenttään. Ei esileikkiä, ei hyväilyä seksin aikana. Nyt olen löytänyt miehen, joka käy muhun kuumana ja mä siihen. Ja hitto kun tuntuu hyvältä. Miten jotkut parit voivat harrastaa seksiä tosi harvoin? Meillä tapahtuu joka päivä. Eikö teillä ole himoja vai niissä on vika? Epänormaalia sekstailla harvoin. Epänormaalia sekstailla harvoin. Tämä on Kalevauva kappaleella Mieheni kertoi telakoituneensa saunaillassa.
mieheni tuli juuri kotiin sauna illasta. Hän kertoi minulle, että on telakoitunut siellä kaverinsa kanssa. Eli olivat laittaneet kalunsa vastakkain ja vuorotellen vetäneet esarit toisten päälle. Mitä tästä pitäisi ajatella? Olen järkyttynyt, olen järkyttynyt. Mitä tästä pitäisi ajatella? Olen kohta nelikymppinen heteromies. Ja tuon mielestäni täysin normaalia toimintaa. Ei mitään syytä huolestua. Varmasti suurin osa miehistä harrastaa tuota. Mitä tästä pitäisi ajatella? Olen järkyttynyt, olen järkyttynyt. Mitä tästä pitäisi ajatella? Ettei vaan kyseessä ollut häntäily. Jep, tuo on häntäilyä ainakin Turun suunnalla. Miten voi olla niin vaikeaa tajuta? Voi olla muodostunut alueellisia eroja. Käytä miehesi sukupuolitesteissä ja vaadi saada kuulla kyseisen kaverin tulokset kanssa. Ja tietysti kaverin muiden partnereiden. Ei voi olla liian varovainen. Mitä tästä pitäisi ajatella? Olen järkyttynyt, olen järkyttynyt. Mitä tästä pitäisi ajatella? Kysys nyt mieheltä, oliko niillä katsekontaktia? Ja koskiko kivekset toisiansa? Jos oli ja koski, niin voi voi. Mut jos ei ollut eikä koskenut, niin sitten ei ole mitään ongelmaa. Seuraavaksi Kalevauva kertoo yksipuolisesta rakkaudesta. Tämä kappale on nimeltään Nainen, johon olen ihastunut, vihaa minua. Nainen, johon olen ihastunut, vihaa mua. Ihastunut, vihaa mua. Käyttäytyy minua kohtaan vihamielisesti, vastaa töykeästi, ei tervehdi. Caps lockilla sad ja suru hymiö. Ihastunut, pyysit treffeille ja mä kieltäydyin. Mies, johon olen ihastunut, pyysit treffeille ja mä kieltäydyin. Valehtelin miehelle hätäpäissäni, että on muuta menoa, miksi sitten tein niin. Pelkään, että mies haluaa vain seksiä, jätä heti saatuaan. Mies, johon olen ihastunut, jätti tylysti, kun kuuli avioerostani. Mies, johon olen ihastunut, jätti tylysti, kun kuuli avioerostani. Olen ihan kamalan pettynyt ja surullinen. Kesä ja loma menivät ihan pilalle. Olisi ollut ihan loistava kumppani mulle. Nyt on hyvät neuvot tarpeen. Nainen, johon olen ihastunut, huomasi, että tulin hänen luokseen panemasta. Nainen,
johon olen ihastunut, huomasi, että tulin hänen luokseen panemasta. Nainen loukkaantui silmin nähden, vaikka on aiemmin painottanut haluavansa vain ystävyyttä jne. Voisiko olla kiinnostunut enemmän kuin kaverina? Mistä on kyse? Mistä on kyse? Mistä on kyse? Nyt on hyvät neuvot tarpeen. Seuraavaksi Kalevauva kertoo Tinder-treffipalvelun pimeästä puolesta. Tämä on nimeltään Tinder Horror Story. No niin, voidaanko pamauttaa pahimmat Tinder-treffikokemukset jakoon? Tinder Horror Story. Tinder Horror Story. Sillä, että kerran eräs mies, jonka bongasin yön pikkutunneilla. Hän tuli luokseni, hän tuli luokseni yökylään. Ja hän sitten kännipäissään kusi vaatekomeroni. No kerran menin treffeille miehen kanssa, joka ei puhunut koko kahden tunnin aikana mistään muusta kuin perhokalastuksesta. Aina palattiin kireisiin siimoihin. Ja deittien päätteeksi kyseli vielä, haluanko joskus lähteä kalaan? Tinder Horror Story. Käytiin satamassa jäätelöllä. Ja tässä vaiheessa liittyi kolmanneksi pyöräksi mukaan laktoosi intoleranssi. Naama punaisena pidätteli. Kunnes säikähdin ampiaista ja kiljaisin sekä ylä- että alapäällä. Tinder Horror Story. Laitoin viestin miehelle, joka kuulosti unelmieni mieheltä, vaikka kuvaa ei ollut. Hänellä oli samanlaiset arvot. Hän piti juuri samoista asioista. Mut sain lyhyen vastauksen. Sori, systeri, se olen minä. Tinder Horror Story. No kerran vein Tinder-miehen kotiini seksitreffeille. Siinä kesken kaiken hän nosti kädet ilmaan ja näytti heavy-merkkejä. Heavy-merkkejä molemmilla käsillä. Mun moodi laski, kun lehmän häntä hän tuli ja pyysin häntä poistumaan. Tinder Horror Story. Olin treffeillä erään oman elämänsä Sami Hedbergin kanssa. Hän päänsi joka asiasta jonkun näköisen puujalkavitsin. Ja höhötti itsekseen. Kun olimme lähdössä eri teille, niin hän tokaisi. No mites, mennäänkö panemaan vai pannaanko menemään? Mä poistuin paikalta. Se oli siinä. Treffien jälkeen Kalevauva pohtii, kuinka paljon pitää harrastaa liikuntaa, että paikat kiinteytyvät. Tämä on nimeltään, miten kauan sitä persettä on treenattava, että tuloksia näkyy.
miten kauan sitä persettä on reenattava, että tuloksia näkyy. Miten kauan sitä persettä on treenattava, että tuloksia näkyy? Tarkoitatko pakaroita vai sitä reikää? Tarkoitatko pakaroita vai sitä reikää? Se on aika hyvä. Eikö se ollut siinä? Seuraava kappale kertoo kauhutarinoita kyläilystä. Tämä on Kalevauva kappaleella Noloin asia, mitä sinulle on tapahtunut kyläpaikassa. Mikä on nolointa, mitä sinulle on käynyt vieraillessasi jonkun kotona? Mikä on nolointa, mitä sinulle on käynyt vieraillessasi jonkun kotona? Appini sokea tuli kerran kanssani saunaan, tietämättä, että olin siellä. Siinä sitten istuin hiljaa. Istuin hiljaa, kunnes hän lähti. Menka tuli läpi kyllä paikan valkoiselle kangasohvalle, mut jotenkin ei edes hävettänyt. Kun sohvan sattui omistamaan miehen sukulainen, ammatiltaan gynekologi. On pilotellut pökälle intäroskiin ja heitellyt pihalle ikkunasta. Syyttänyt jotain toista ja koittanut tökkiä tukosta auki. Nyt virheestä oppineena teen aina niin sanotun välinvedon. Jos joutuu kylässä, menee paskalle. Yritin vessassa istua pöntön reunalla niin, että pissa ei lorisi. Pissasin vahingossa pöntön etupuolelle ja kastelin vessan maton. Aina näitä kusi- ja paskajuttuja, voi perkele. Ei tule enää ikinä vieraita. Oon piilotellut pökäleitä roskiin ja heitellyt pihalle ikkunasta. Syttänyt jotain toista ja koittanut tökkiä tukosta auki. Nyt virheistä oppineena teen aina niin sanotun välipedon. Jos joutuu kylässä, menen paskalle. Mikä on nolointa, mitä sinulle on käynyt vieraillessasi jonkun kotona? Seuraavaksi Kalevauva kertoo mustasukkaisuudesta. Tämä on raita nimeltään Mies mustasukkainen, kun lähden laivalle. Mies mustasukkainen, kun lähden laivalle. Mies mustasukkainen, kun lähden laivalle. Ei niitä turhaan kutsuta porauslautoiksi. Ei niitä turhaan kutsuta porauslautoiksi. Mies mustasukkainen, kun lähden laivalle. Mies mustasukkainen, kun lähden laivalle. Meinaatko taas pusutella, saatin usutella, kun olet huppelissa. Meinaatko taas pusutella, saatin usutella, kun olet huppelissa. Kyseessä
Ensi syö risteilyn naispuolisen kaverin kanssa. Kaverin kanssa, joka on aiemmin pettänyt kumppaniaan. Älä mene petät kuitenkin miestäsi, et pysty hallitsemaan tunteitasi. Älä mene petät kuitenkin miestäsi, et pysty hallitsemaan tunteitasi. Mies musta sukkainen, kun lähden laivalle. Mies musta sukkainen, kun lähden laivalle. Ei niitä turhaan kutsuta porauslautoiksi. Ei niitä turhaan kutsuta porauslautoiksi. Ei niitä turhaan kutsuta porauslautoiksi. Esikoislevyn päättäjäiseksi Kalevauva kysyy, oletteko jo kuulleet kalevauva.fi:stä? Oletteko jo kuulleet kalevauva.fi:stä? Oletteko jo kuulleet kalevauva.fi:stä? Olipa muka hauskaa. Ei ollut kyllä yhtään muka hauskaa, vaan ihan oikeasti hauskaa. Tämä vitu paska bändi vois jo lopettaa itsensä mainostamisen täällä. Vanha juttu jo ei jatku. Oletteko jo kuulleet kalevauva.fi:stä? Oletteko jo kuulleet kalevauva.fi:stä? Mitä mä just katoin, ei hyvää päivää. Mistähän osoitteesta heiltä voi pyytää rojalteja sanoituksista? Ihana bändi, mäkin toivon biisiä käsi kakasta. Tällä laitetaan Suomi nousuun. Oletteko jo kuulleet kalevauva.fi:stä? Oletteko jo kuulleet kalevauva.fi:stä? Kalevauva.fi:stä.